town of Virat in Finland, this is Scandinavian Vegan Radio broadcasting shortwaves. Your instant comments and reception reports are highly appreciated. To submit your feedback, you can use either traditional mail or our dynamic internet pages. Keep your shortwave receiver handy and stay alert as WI is on the air. Well, good afternoon. Tricky Trev here in the hot seat, standing in for an hour of some 60s summertime music. And we're going to kick off with something which is quite topical at the moment, as we've probably got some thunderstorms and lightning coming. So I thought, well, what better way to kick off with Thunderclap Newman, get it? Thunderclap lightning. And something in the air. Paras-lehtien suomalaiselämän sanomat kirjoittaa, että Virtain Kylinkosken lintokeskuksessa avautui IK Ihan ja Laakson rannalla. Seitsemän valokuvaa käsittävän näyttelyn ovat olleet toimittaja Veikko Neuvonen ja valokuvaaja Tuomo Juhani Vuorinen. Se on esillä toukokuusta tuonne elokuun loppuun saakka, jonkin jälkeen se on näytteillä vielä Mäen Sortavalassa syys-lokakuun ajan. Mukana on sekä ennennäkemätöntä materiaalia että kuvia, jotka ovat aiemmin olleet esillä näyttelyissä ja kuvattuna Inhaliassa Suomen maisemia. Muutama kuva on julkaistu myös Inhan teoksessa Suomen kuvissa, näin taustoittaa Veikko Neuvonen. Valokuvia on koottu eri paikoista. Inhan kuva originaaleista suuri osa oli VSOYn arkistossa ennen kuin ne lahjoitettiin Valokuvataiteen museoon.